Halosen Olli tässä, terve. Sä oot ehkä joskus saattanut kuulla mun Pohjola-kappaleen, missä lauletaan, että mä en pakkasta pelkää, ei se pysty mun korollaan. Ja tässä nyt mun korolla on ja ei siihen ole kyllä pakkanen pystynyt. Ja Korollassa mua, tai Toyotassa ja Toyota Korollassa mua on aina niinku kiehtonut ja mä oon tykännyt siitä, että siihen voi luottaa. Auto on mulle kumminkin työkalu, millä mä menen keikoille, ja keikoilla pitää olla aina silloin, kun lippu on merkattu aloitusajan kohta, niin auto ei voi levitä tielle. Ja siinä mä tiedän, että Toyotaan ja Korollaan mä pystyn aina luottaa, että perillä ollaan ajoissa, koska auto kestää. Muusikko tekee työtään aina yleensä muualla kuin kotipaikkakunnalla, eli sinne ajetaan satoja ja välillä tuhatkin kilometriä keikalle, niin aika iso osa muusikon ajasta kuluu autossa ajaessa niille keikkapaikoille. Ja senkin takia Korolla on mun auto, koska Korolla vie aina perille. Iso osa mun autolla ajamisesta on tosiaan tuollaista maantieajoa, että ajetaan pitkää matkaa sinne keikkapaikalle, niin mulle on aina ollut tosi tärkeetä ensinnäkin adaptiivinen vakionopeuden säädin, eli tutka pitää sen välimatkaa aina oikeana, että sun ei tarvitse koko ajan säätää sitä välimatkaa siinä. Ja toinen on automaattiset pitkät valot, mitkä tuolla ajetaan marras-lokakuun pimeissä, niin on kyllä tosi ihanat, että sun ei tarvitse koko ajan huolehtia, kun autoja tulee vastaan, niin räplätä niitä valoja päälle ja pois. Niin mä oon jotenkin kokenut, että noin kaksi ominaisuutta on sellaiset, mitkä tekee siitä pitkän matkan ajamisesta tosi paljon helpompaa ja mukavampaa. Ja pakko sanoa, että en enää ikinä ota autoa, missä näitä kahta ominaisuutta.